Minkä takia veri vetää tänne Seinäjoelle? No tietysti täällä on kaverit, täällä on perhettä, lähipiiriä, mutta täällä on kiva olla. Täällä on tilaa hengittää ja täällä saa puhua välillä vähän niin kuin kummallisia asioita ja täällä saa olla niin kuin itse, niin kuin pohjalaiset on. Minkä takia ette meinaa löytää sopivia työntekijöitä joskus? Onko ollut semmoista tilannetta ja mistä se voisi johtua? No me haetaan paljon ihmisiä jatkuvasti erilaisiin tehtäviin ja asiantuntijatehtävissä me tarvitaan jopa sitä ulkopuolelta tulleita, että mielellään otetaan paluumuuttajia tänne Seinäjoelle ja Pohjanmaalle ylipäätään. Rohkeasti vaan puhelimeen kiinni tai sähköpostiin tai mitä vaan. Siis jos on joku asia, joka mietityttää, niin sitä kannattaa kysyä. Että me ainakin firmassa ollaan hyvin avoimia näihin ja aina innokkaasti odotetaankin, että ihmiset olisi vähän kiinnostunut siitä tehtävästä, vaikka mikä on auki. Ja vaikka ei olisi edes tehtävää, niin mehän saadaan paljon erilaisia avoimia hakemuksia erilaisista ihmisistä. Eli oma-aloitteisuus ja myös avoimet hakemukset. Kyllä, just näin.